Mga I had some statago blanket exercise see got them ek you see that in Cairo snina ne mekia ote big ma native friendship center ote Halifax Nova Scotia hey we had some one o mota eta tuske debi it's an see caso an snabe o ko te Botswana First Nation Instant then how Ngutasigaski Smagan Sihani Tapian Canadian Forces Megwat Migma Native Friendship Center at Tuskogik Gihomagai Tahamgahi Wichitan Egopeskiski to a Tuskun Epmatuskataman Cairo Sisika Swapo make you see that chick blanket exercise. E will take you with Chikamago, Chick Assembly of First Nations, Kiki, Ete, and Sir Waskamikote. And though be at the Paikan in Uchitamaga, Hicks, no magic, then some may be a picky piece of magic or Chikoke in your senior moist wapske or a big apart, then some may be a spy gota, a spin of Chigata Gotetic. Ego mine tan sumi te aita hanga, pecin aue iskuanut. Ego sin anto peekti paikan ego amga nuutsi tamaga, kaks no maage, ego hekuta akuppa hea patahki muhti, ego testa, ego anani tapskuts North America, auega miniska ministikwen. Ego hekuta hapmiks no maage, akuppa ue pahpeake muuten gaatteegi tapskuts, aski omakaki pemaska mua etsike vanma, etmiks no maage etsik piiske vanma kaapmaatse mutsik, kaki kue muuni au siihe toini oi siinu. So ikski no maage oge kuatit, mistä ei muu sihta oge kutouhtse. Ego te ego muesta se ego me kisita ke ego isinio ke ntoma ke kawasa ka me pche ke tauchi pepeta ka kuit hemo chikne apu mina ka chi mo chitan se spam ska ko chigamma ka mi se uita ma chigamma ke wai am ke apse yo ke siske no te ta se ta mantane homa ka mita si ka ma huta ka o ka mi uite to kueski ke ta sta ke guananma Ego muma miui tehtuin mui peakpoa kiipin tasiika poka nii suhka maato egoan anma. Ego tuuta Friendship Center. Ego muma niinaan epin tasiika maa. Epin mui tehaak niitä ei siini ego muma kuesin stohta maun ego oma uhti iini vai siini. Ego suista auttaka uhti maamto neittahki tanski suosko jututtahki kui oma miui tehuun. Pahvitus puhuitee, missä ei vaska mehuuta, missä mä antoin itse kaatteen, kun muun muassa tanssi kaukeessa minun itse ehto. Ja kun se ei vaki se ihta mehuuta, niin suomat keskinä tanssi, kesu vaska oli tuota mehuumat kauka minun itse ehto, kun jälkeen kun joku takaa, päässä kuun kaatteen kuessa. Kueskenta vaihtaa vaikkaan stohtahkin vapskeuja, kun minä nää tokskaan oikein, ei siinä ole kuttakaan. Ja kun muun muassa tanssikaan oikein se minun itse, toki kun jälkeen kun tänne stohtahkaan, muun muassa tanssia pää ispäin, pää sinäuja, ja kun jälkeen kun tähkiä, kun ei kaatte maailman minun päin. Ja kun muun muassa sinä on maakeakin tehtämään. E vamma kueski sin stohta muhaa, niitä ei siinä ole tämän summa ketsenaat, ettei spaihkuttava inua ei siinä ole spihkuutta vapskeu että kuteta. Nää tohkeekin peisette peimehtava inua ei siinä ole. E kun tauhtseekin sin stohta kaa tämän summa ketsenaat, ettei tahkamka, e kutta hetta kue uutmaamta neitsikani ja uutehi ja Uhtsika miskamak tämän summa ketsinäät huistaa tämän kekesi miskahik. Kika miskas otsi kekuttaa huistaa tämän kekesi maantun ehtahik. Ego ja kekuttaa ego ehkä huittatu skemoa kiinni vai siinä jo tämän kekesi miui tehtotse. Niin ei tehtämään. On muu saa muuten kaa miupaik uhtse kuiske peatsemuk. Oma peatsena oikaa pea ispaik. Ego minä. Kehtee ei kekuta, et peat semmoisi kuistaa, anna tanssi pei piispäi, otsik kaikki utnihtsiks piiks, no mä tuukam kohk. Ja kuistaa, et peisi tuska, ikään mä kauas ja kameepi kekuta.
Maui ja kaija opnoot seitaks sotekta esimanto neimet. Pia kun kahki jo yhteis paksi, mutta se kummakaan vasakaan meppitsik. Eko kahki jo aui ja kekutta, että on maatka vistaka pepiksuet. Eko mumma kehtsiki, kun eko anma muoksi siis painiks no matuam kohkanut. Eko mihtsetks no maagan, ehoinkiks sotutat. Mihtset eksi siis pai hekuoks no maagan, et muentu mihtetta vistaka pepiksuet. Kahki, kun maaga kispin kauassa kaamepihkuma. Puhuauja kekuta nuksi ujuksi mauja kiki vankiski sotutoa. Kuitsim kauin tämän summa ikään ihkuute ei tapahtaman iniuksi no masuun nantou mitä tahtaski. Ei tehtämään ja joksaan mappuko puhukaksi no masu tsikouke tuskaimi no kuute ikään ihke. Eko aisi paksi muusta maake kooke, kituskai minuak, kaati kahki sihtaatsi kukski no maa suunio, kikamska, kikatuski on kika etahki ka huistaakana niikaan istahki. Eko minä iskookan stohtahki, taapue huistaakki, kitsatuski on kamskomuk, kiki minä ka muppiki haatsuutta osim sijo, peon kesi pihuhtaatsi taskuutsi napioka. Ego ei maamto neihtämään omaksi kiuehun oma tepako iskoteo kaitu ehkä maana ihmoosa kun itsekin sinä nehtää uhtaa se kiiko eikä keminä ego ei si aihin istik. No muu ei naga tohjeetan siis piitos naagustik. Eikö saamme se pakse emoan muikattaa siinä juuksi nohmaa keuna auega apukap mukkuet sihkeemu piskeskap maasta maahtse kiinni oi siinä juokki voi muikattaa uista muokai siinä juokki ka apa tihtaa tsekues ammaga uks nohmaa suuni oiva tanse ei siinä issi tanse kiikoi kesi pimpa ihtaa tsekiikoi muikiske ihtaa vanuuteen ikään ikapuhkausta kanskamo Canada apu prime minister. Kiikoja patsitsikana kanta voi itsikaatte ja huomakatte pituutta me huomakaitaa pahtaman. Jau ei tehtämään kaikki maassa kunna mihknään taui huona uke kahki ui niu. Ai siin joka peki sihtää tsek uksino maa suuni oo. Ehtohan meekua uke kantuna otsek ai siin joki kamas näi keha tsek antun tunke oo. Ehtohan miskaue joka ui niu hanikan uhtemas näi keha tsek. Jotta kauaa pahtamokka mihtsee tiikok, eikä hippeekin sehtää, että se kiinni oi siinä joke, kun jotta kaamio tuossa heok. Jotta niin ei tehtämään kaamio maatsi tani oi vaan anna. Jotta hammataa puepulka maatsi tavista maatsi, ja muu ei reittu äänkikä musta mihtsi, että tossa on maaga. Vista oktaa kantaa astaa, että se kui huun joo, vaikka piiksi suotit, että tapsi kutskuttaa kai siinä joke. Tai se kanoo mihtsi. Ja kun mä käytän, niin mä uihun hamaassa, kun mä mihin kun me uamma kiittääkin kakkuu siihtää, kikasteet. Ei ehkä me vaas muiksi kiittää, kun tämän tee ei hajaa, että se kuukin jo ei siinä, joka kaikki kahki siihtää, että se kuukin no maa suun jo. Me vaas muiksi kiittää, mutta tämän tee kannattaa omiskaa, että se kuukaan uhtemassa näin hehaat. Mui pehtää kun niiko, mistä ikikoi miasinkin, kun pekisi, taas kiinni oi sinio, nestouksampu, kun matsikikoi pehtää kun.